Mukava lauantai keskipäivää ja tervetuloa seuraamaan suoraan lähetystä San Marinon GP:n kolmansista ja viimeisistä vapaista harjoituksista Italian Imolan radalta. Erkki Mustakari, miltäs tunnelmat tänään siellä Imolan varikolla näyttävät? Tunnelmat täällä ovat kovin kesäiset ja johtuneet siitä, että sää on täällä suorastaan erinomainen. 24 lämpöastetta varjossa ja radan pinnassa sitten muutama aste enemmän tähän aikaan aamupäivästä. Kaiken kaikkiaan tunnelma tuolla on erittäin kotoisa ja lämmin ja toisaalta myöskin aika lailla odottava, koska nythän on erittäin tärkeä päivä edessä ja tämä kolmas vapaa-harjoitus tietysti sitten kertoo meillekin ehkä vähän enemmän siitä, että minkälaisissa iskussa eri tallien autot ovat, kun lähdetään sitten lähestymään tuota iltapäivän lähtöruudut ratkaisevaa aika-ajoa. Ja siis ratakierroksen pituus hiukan vajaat 5 kilometriä ja huomenna sunnuntaina kauden neljännessä Formula 1 MM-osakilpailussa Imolan rata kierretään 62 kertaa. Eilispäivän nopein mies oli Michael Schumacher. Hän ajoi tuon eilisen nopeimman noterauksen ensimmäisen harjoitussession aikana. Aika oli silloin 1:24.751. Toisen session nopein oli Fernando Alonso, mutta hän jäi sellaiset 30 tuosta Schumin päivän nopeimmasta ajasta. Kimi tuossa ensimmäisessä setissä oli 9. nopein ja toisessa sitten 12 ajettuaan 16 kierrosta. Niko oli toisen session 17 nopein ajettuaan kaiken kaikkiaan 10 kierrosta. Eki, Kimillä ja McLarenilla oli vähän erilainen perjantai-päivän taktiikka eilen noiden vapaiden harjoitusten suhteen. Joo, se Kimi ei sitä sen tarkemmin eritellyt, että millä lailla se poikkesi niistä hommeleista, mitä he ovat aikaisemmin tehneet, mutta sanoi, että toi lähestymistapa kaiken kaikkiaan oli pikkusen poikkeava siitä, mihin he ovat aikaisemmin tai mitä he ovat aikaisemmin tehneet. Ja katsotaan nyt sitten tänään kaikesta huolimatta mielestäni, vaikka Kimi ei ollut niin nopea kuin ehkä me saatomme odottaa, runsaan 1,5 sekuntia Fernando Alonsoa hitaampi tai noin 1,5 sekuntia hitaampi, niin ehkä sitten kuitenkin merkittävää oli se, että Kimi ajoi eilen jälkimmäisessä harjoitusjaksossa niin noin 10 kierrosta, niin kaikki nuo aikakierrokset olivat lähestulkoon 1,5 kymmenyksen sisällä. Ja kai se kertoo jotakin positiivista sekin, varsinkin kun Kimi muistutti meitä, että hänellä oli aika lailla bensaa autossa hänen kiertäessään täällä rataa. Eli tämä päivä nyt sitten tarkemmin tulee, kuinka nopea Kimi ja McLaren auto on silloin, kun ajetaan sellaisella polttoainemäärällä, että pystyy ajamaan todella huippuaikoja. Ja siitä ehkä saamme kohta pieniä näytteitä. Joo, Niko oli myöskin varsin tyytyväinen eilispäivän jälkeen, vaikka tosiaan kisakuskien osalta tuo urakka eilen oli aika vaisun oloista, mutta tallin kolmas kuljettaja Alexander Wurz sitä vastoin urakoi sitten senkin edestä ja ainakin kehui eilisen jälkeen Wurzin työpanosta jälleen kerran ja sieltä pohjalta on ihan hyvä lähteä tähän päivään. Ehkä jonkun verran enemmän sitten kierroksia tänään ajetaan, mutta ihan yhtä hankala tilannehan Nikola ei nyt ole tämän radan kanssa, kun oli tuossa alkukauden esimerkiksi nyt Malesia-Australia-akselilla, jolloin radat oli ihan vieraita Imolasta kuitenkin viime vuodelta kokemusta GP2:sista ja näin ollen ihan kylmiltään ei tarvitse lähteä liikkeelle. Tässä sitten valmistajien M-pistetilanne Renault siis 42 pisteellä tuon taulukon kärjessä ja McLaren Mercedes kakkospaikalla ja tuolla kuljettajien mestaruustaistelun puolella siis Fernando Alonso johtaa 14 pisteen turvin Giancarlo Fisichellaan ja Kimi Räikköseen, eli sen verran pisteeroa on tässä vaiheessa venähtänyt, kun siis se sarja on ensimmäistä kertaa tällä kaudella nyt Euroopan mantereella ja tästä eteenpäin mennään sitten tovin matkaa täällä Euroopassa ja aika kiihkeällä tempolla itse asiassa. Tästä on 2 viikon kuluttua seuraava kilpailu Nürburgringillä, mutta sitten on vain viikon väli ennen kuin ajetaan sitten tuolla Espanjan Barcelonassa ja yhtä tehokkaasti edetään myöskin tuonne Monakon katuradalle. Eli aika tiivisvauhtinen toukokuu on kuljettajilla tiedossa. Pikkuhiljaa kaikki alkaa olla valmista. Felipe Massa on joutunut tietysti myöskin pienen pyörityksen kohteeksi johtuen siitä, että alkukausi ei ole brassikuljettajalta mennyt ihan siihen malliin, kun ehkä odotettiin. Ja näin ollen tietysti tuossa kovassa Formula 1-maailmassa, niin Felipe Massan ympärillä alkaa jo pyöriä huhuja, että
hänen tulevaisuutensa suhteen, vaikka tosiaan kaudesta on vasta 3 kilpailuviikonloppua ajettuna. Toisaalta kyllähän ne huhumyllyt pyörivät siellä tällä hetkellä vähän muidenkin ympärillä, ja ehkä varikon mielenkiintoisin kysymys tai kaksikko ja kysymys heidän tulevaisuudestaan on luonnollisesti Kimi Räikkönen, Michael Schumacher akselilla, ja tosiaan optimistisimmat mediat olivat sitä mieltä, että tuo Ferrari-sopimus Kimin osalta julkistetaan jo tänä viikonloppuna, mutta eiköhän Ferrari sitten lyö tuo koko ensi vuoden pakettinsa yhtä aikaa sitten julkisuuteen, ja siitä se riippuu paljon siitä, mikä on Michael Schumacherin tulevaisuus, ja siihen varmasti ei ihan välttämättä vielä saada vastausta, samalla kun siis peli on auki ja ensimmäiset autot tuolla radalla. Siellä ovat Diego Monteiro, Christian Albers, Takuma Sato, Vitantonio Liucci, Yuichi Ide ja Ralf Schumacher. Ja jos eilispäivää katsotaan esimerkiksi Toyotien osalta, niin Jarno Trulli oli ensimmäisessä setissä 5. ja toisessa 7. eli ihan semmoista kelpo vauhtia. Ralf Schumacher sitä vastoin ja ilman aikaa tuossa ensimmäisessä sessiossa kokonaan, ja toisen setin tulos riitti sijaan 22, ja hän hävisi 2,5 sekuntia kärjellä, ja tuon installaatiokierroksen tulee pois samalla, kun siellä on Japanin Yuichi Ide pyöräyttänyt Aguri Hondansa. Ja kyllä tietynlainen näytön paikka Yuichi Idelläkin nekin on tänä viikonloppuna. Tällaisilla tuloksilla ja tällaisilla suorituksilla niin on aikoista. Kyllä näin on. Niin vaikeata on ollut Yuichi Idelle tämä alkukausi, riippumatta millä radalla ollaan ajettu, ja tuntuu vaan nuo vaikeudet jatkuvan edelleen, niin kuin nämäkin kuvat meille hyvin kertovat. Ja saapa nähdä sitten, mikä 31-vuotiaan Iden tulevaisuus Formula 1:ssä on tämän kisaviikonlopun jälkeen, mutta yksi mahdollisuus on, että siellä tulee talli tekemään kuljettajan vaihdon, ellei sitten Yuichi Ide jotakin hämmästyttävää hyvää kaikesta huolimatta saa aikaiseksi tänään ja huomenna. Tässä tilanteessa tietysti hämmästyttävän hyvää olisi se, että pääsisi hiukan lähemmäksi tallikaveriaan. Se on oikeastaan se, mistä voidaan jotain selkeästi nähdä. Se on juuri näin. Ensimmäinen vertailu tapahtuu aina omaan tallikaverinsa, ja eilisen jälkimmäisen session kohdalla molemmat miehet ajoivat runsaat 20 kierrosta, ja Yuichi oli Takuma Satoa runsaan sekunnin hitaampi. Ja kyllähän se näissä hommeleissa sekunti on hirveä pitkä aikaero, eli se ei oikein hyvältä näytä toistaiseksi. Sen sijaan toi Ralf Schumacherin 22. sijaan jälkimmäisessä harjoitusjaksossa eilen, niin paljon johtuu siitä, että Ralf ajoi vain 5 kierrosta, joista 3 oli aikakierroksia, kun esimerkiksi Jarno Trullilla kierroksia oli peräti 24, eli sekin aika selvästi kertoo sen, että mikä oli syynä tuohon Ralfin aika vaatimattomaan eilispäivän ajosuoritukseen. Ja nyt ollaan sitten saamassa ensimmäinen aika tältä päivältä, ja se on 1:28.374, eli se ei ole vielä eilispäivän aikoihin verrattuna oikeastaan minkäänlainen aika, mutta onpahan ainakin peli auki, ja Ralf Schumacherilla tuo kärkiaika hallussa. Radalla on Ralfin lisäksi tällä hetkellä vain Yuichi Ide, eli aika hiljasta on vielä tässä kohtaa. Mutta tässä koko tunti aikaa tahkota, ja GP2-luokka ajaa siis kauden toisen osakilpailunsa tänä viikonloppuna. GP2:sta tekivät jo pienen varaslähdön ja aloittivat kautensa tuolla Valensiassa sarjan pistejohdossa. Tähän toiseen kisaviikonloppuun tuli Nelson Piquet junior, ja lähtöjärjestys tuohon GP2:sten tämänpäiväiseen ensimmäiseen kisaan on se, että Gianmaria Bruni, entinen Minardi-kuljettaja, lähtee paalupaikalta rinnallaan Jose Maria Lopez. Ja toisen rivin muodostavat sitten Art Tallin, Lewis Hamilton ja Alexander Prémat. Ja Nelson Piquet junior on ruudussa 6. Mutta se oli GP2 lyhykäisyydessään, ja siellä tosiaan tänä vuonna ei valitettavasti suomalaisväriä nähdä.
Omalla tavallaan voi kertoa senkin tuosta GP2:n aikajosta, että Formula 1-kokemusta omaava Timo Glock, saksalaiskuljettaja, joka ajaa tällä hetkellä PCN Competition-tallissa GP2-sarjaa, niin oli tuossa aikajossa vasta siellä 21, eli ei ainakaan hänen kohdalla voida sanoa, että tuosta F1-kokemuksesta olisi ollut suurempaa iloa. Että aika tiukkaa vääntöä se on kyllä tuossa luokassa. Ja nyt Ralfi menossa parilla kymmenyksellä alle tuon oman nopeimman aikansa. Ja Yuichi Ide on saanut myöskin noterauksen tuonne taululle, mutta se painuu sitten jo pitkälti yli puolentoista minuutin, eli 1.32 on tuo Yuichi Iden aika. Ja hiljasta on vain Ralf Schumacher ja Yuichi Ide ovat radalla. Mitäs muuten eilispäivän jälkeen tunnelmat olivat Ferrarin tavallaan kotitantereella tai takapihalla, niin kyllä se tietysti tuo Schumacherin vauhti ainakin lupauksia herätteli. Kyllä, ja kyllä siinä Ross Brawn, tallin tekninen johtajakin, antoi aika paljon kiitosta niille auton aerodynamiikkaan tehdyille muutoksille, ja myös muisti mainita myös sen, että heidän moottorin uusin kehitysversio, niin se niin ikään oli heille iloinen asia, että kaikki toimii. Ennen kaikkea oikea Mihal Schumacher itse sanoi, että erilaiset parannusmuutokset, mitä autoon on tehty, sanoi, että ei ne niin kauhean isoja ole, mutta otetaan ne kaikki huomioon, niin lopputuloksena on se, että paketti toimii tällä hetkellä paremmin kuin kertaankaan aikaisemmin tämän kauden aikana, ja on kiva nähdä nyt sitten, että riittääkö tuo siihen, että 7-kertainen maailmanmestari taistelisi tosissaan iltapäivällä jopa aivan kärkipään lähtöruudusta. Todennäköistä on, että näin tulee tapahtumaan. Joo, kyllä Schumi itse ainakin uskoi siihen, että heillä on kaikki mahdollisuudet ottaa täältä paaluja voittoja. Kyllä tietysti tuo Schumacherin historia Imolan radalla niin kielii siitä, että ei ole huonosti mennyt aiempinakaan vuosina. Ja viime vuoden taistelu loppuun saakka kääntyi sitten kuitenkin Schumin tappioksi, kun hän joutui hiukan taipumaan hienosti ajaneelle Fernando Alonsolle, mutta se oli hyvä kisa silloin vuosi sitten, ja muutenhan Schumilla noita voittoja sieltä sitten kyllä riittää. Suomalaisilla sitä vastoin ei tuolla Italian maaperällä ole oikein näiden vuosien aikana, jolloin suomalaiset ovat Formula 1:ssä olleet mukana, niin ei nyt voi sanoa, että huonosti on mennyt, mutta yhtään voittoa ei sen paremmin Imolasta kuin Monzastakaan ole suomalaiskuljettajalle herunut. Ja Italian maaperällä suomalaiset ovat startanneet 68 kertaa Formula 1:n GP:hen. Ja Mika Häkkinenkin 20 kertaa, ja oli kolmasti kakkonen ja kolme kertaa paalun paikalla. Ja sitten tietysti muistetaan tuo Mika Salon kolmas tila vuodelta 1999, ja Jyrki Järvilehdon kolmas tila vuodelta 1991. Mutta tosiaan nuo Häkän kakkostilat ovat toistaiseksi parasta antia, että siinä mielessä nyt olisi Kimin ihan hyvä aika kääntää tuokin tilasto noin suomalaiset päin näyttämään vähän mukavammalta tänä viikonloppuna. Ja tietysti tuo iltapäivän aika jo aika pitkälle kertoo sen, että mikä sitten McLarenin vauhti on, mutta en mä nyt oikein jaksa uskoa, että se mihinkään tässä olisi sen kummemmin kadonnut, että kyllä edelleenkin mielestäni tämän viikonlopun voittajasuosikkeja ovat Ferrari, Renault, McLaren. Juuri näin. Ja jos vielä palataan tuohon Mihal Schumacheriin ja hänen omaan uskonsa siitä, että hän taistelee täällä todellakin kilpailun voitosta ja tänään iltapäivällä jopa paalun paikasta, niin olisihan tämä aika hieno paikka Schumille ottaa uran seuraava paalupaikka, joka olisi järjestyksessä 66. Ja sillä suorituksella, jos näin tapahtuisi, niin hän ohittaisi kaikkien aikojen aikajokuljettajan Ayrton Sennan lähes uskomattoman saavutuksen, 65 paalupaikkaa. Tällä hetkellä hän Schumi jakaa tuon kunnian Ayrton Sennan kanssa, ja jos nyt ajatellaan Schumia ja Ferraria, niin Enzo ja Dino Ferrarin nimeä kantavalla radallahan tuo suojatus olisi aika hieno homma saada paketoitua, ja ei ole mikään mahdoton ajatus. Täytyy muistaa se, että kauden avauskilpailussakin Schumacher ajoi itsensä paalupaikalle tuolla Bahrainissa, eli jos kaikki toimii hyvin ja valitaan oikea taktiikka ja niin päin pois, niin mikä ettei. Joo, eikä se kuskista jää ainakaan kiinni, että kyllä siellä Ferrari-ratissa on kuitenkin erittäin taitava mies siitä huolimatta, että hän on ikävuosiltaan Formula 1:n MM-sarjan nestori tällä hetkellä, mutta se ei kyllä tahtia haittaa yhtään, ja kyllä Schumilla nuo taidot on tallessa ja kaikki mahdollisuudet ajaa paalusta ja voitosta. Se on enemmänkin siitä kiinni, minkälaiset eväät sitten talli pystyy tarjoamaan
tälle kaikkien aikojen menestyksekkäimmälle Formula 1 kuljettajalle. Rubens Barrichello on ajamassa siellä aikakierrosta. Ja Rubens Barrichello, jonka alkukausi on myöskin ollut vähintäänkin vaisu, niin kyllä kaipaisi tuohon vähän potkua tähän hommaan. Ja jotenkin vaan Barrichello ei ole kotiutunut tuonne Hondan rattiin lainkaan. Ja se on Barrichellon osalta tietysti siinä mielessä hankala tilanne, että hänkin kuitenkin sen verran kokenut mies Formula 1-sirkuksessa, että pitäisi vähän parempaa jälkeä pystyä tekemään. Ja ainakin jos tulevaisuuteen katsotaan, niin ei mitenkään järisyttäviä esityksiä. Tosin tietysti täytyy tunnustaa, että Honda ei ole ihan niin hyvä auto ollut kuitenkaan kuin mitä talvitestit antoivat odottaa. Mutta siitä huolimatta Jenson Button kuitenkin pystyy Hondalla taistelemaan tuolla aivan terävimmässä kärjessä, mutta Rubens Barrichello ei sinne vielä toistaiseksi ole kyllä päässyt edes lähimainkaan. Joo, ja ainakin toistaiseksi auto on ollut riittävän vahva aikaa, joissa taistelemaan aivan kärkipään lähtöruudusta, ja siinähän on Jenson Button jo kertaalleen onnistunutkin pallopaikan nappaamisessa, mutta sitten kisavirityksessä niin kaikki ei ole toiminut aivan yhtä saumattomasti, ja näin ollen niin tuo tulosten teko toistaiseksi on ollut heille vielä vähän vaikeata, ja kieltämättä oli se aikamoinen harmillinen takaisku tuolla Australiassa. Jenson Buttonin matka hyvältä pistesijalta päättyi parikymmentä metriä ennen maalilinjaa ja moottori hajotessa oikein näyttävästi. Ja nyt heillä pitäisi olla molemmilla sekä Rubens Barrichellolla että Jenson Buttonilla autossa uusi Honda-moottorin kehitysversio, ja niin mikään siinä leirissä odotetaan hyvää tulosta tämän viikonlopun osalta. Ja ennen kaikkea tuo Rubens Barrichellon tekeminen, niin se on aika kiinnostavaa, koska 218 GB kokemuksella niin luulisi, että Rubens Barrichellokin kotiutuisi tuohon Hondan auton ohjaamoon siihen malliin ja käyttämään jarrupedaleita ja muita polkimia siihen malliin, että saa auton lentämään ympäri rataa kunnon vauhdilla, mutta näin ei vielä ole tapahtunut. Felipe Massa on nyt menossa kärkeen ja alle Ralf Schumacherin ajan oikein selkeästi, mutta toisaalta tuo Ralfin aika on siis 1.27.910, eli varsin vaisu. Ja tuohon tutkapisteeseen 290,5 kilometriä tunnissa Felipe Massalle. Schumacher, Button, Monteiro, Barrichello, Juichi Ide ja Jarno Trulli. Siinä on nuo kuusi nimeä, jotka ovat toistaiseksi ajan itselleen ajaneet. Ja sitten vetää Felipe Massa itsensä kärkeen vajaan puolen sekunnin turvin. Ja Ralf Schumacher sitten kakkospaikalla ja Jenson Button kolmantena. Trulli siinä juuri kun olit puhumassa, niin täräytti itsensä kakkoseksi. Eli siellä on Massa ykkösenä ja molemmat Toyota-kuljettajat sitten siellä 2 ja 3. Jenson Button 4 tällä hetkellä ja Barrichello 5. Sen sijaan Michael Schumacher, Kimi Räikkönen ja kumppanit ovat vielä tuolla varikolla Alonso ja Fisikalla mukaan luettuna. Sen sijaan Juan Pablo Montoya on lähtenyt radalle ja kohta nähdään mihinkä kolumbialainen saa tuon oman McLaren-autonsa lentämään. Ja radalla ovat myöskin Takuma Sato, Jacques Villeneuve, Christian Albers. Kyllä noin Superacunin autot aika ajoin tuntuu siltä, että me otetaan radalla kaikkien muiden mielestä tämmöisiä liikkuvia sikana. Ja kyllä se näin just on. melkein kuva kuin kuva, niin aina siellä jos joku jotakin pidättelee, niin se vaikuttaa siltä, että se on nimenomaan Superacunin auto. Ja tuossakin oli juuri se tilanne, että siinä Felipe Massa joutui vähän hidastelemaan siinä Acunin auton takana. Ja Michael Schumacher siellä valmistautui myöskin omaa työn rupeamaansa ja veti kypärähuppua päähän. Kun Felipe Massa aloittaa vielä siitä ainakin yhden uuden kierroksen. Nyt edelleen silmä tarkkana tässä seuraamme, että koska saadaan radalle sitten näitä vielä mielenkiintoisia nimiä, jotka eivät tänään siellä ole vielä vierailleet. Ja siinä tosiaan on molemmat Renault-miehet ja tämä herra, joka asentelee siinä kypärää päähän. Ja
Felipe Massalla ykkössektorille uusi pohja 24-2, eli Massa parantaa tuota sektoripohjaansa ja on näin ollen parantamassa sitten omaa aikaansa kaiken osuessa kohdalleen. Ja semmoinen lepposan tuntuinen fiilis on tällä hetkellä tuolla Ferrari-leirissä. Jotenkin on aistittavissa, että homma on nyt vähän paremmalla mallilla, kun se on pitkään aikaan ollut, samalla kuin Jenson Button heittää itse asiassa kärkeen 1.27.430, mutta vain 7000 osalla, ja Felipe Massa on siellä tulossa takaa, ja Massalla on pohjat sekä ensimmäiselle että keskisektorille, kun Button lähtee uudelle kierrokselle. Mielenkiintoinen yksityiskohta on se, että tuota, vaikka koko ajan rengasvalmistajat tekevät kehitystyötä, samalla kun Massa meni kärkeen. Joo, joka on aivan luonnollista, niin siitä huolimatta niin kun tuntuu, että vuodesta toiseen, niin ainakin Ferrari on saanut Bridgestonein renkaat toimimaan nimenomaan täällä Imolassa erittäin hyvin, ja näyttää tilanne olevan ennallaan tälläkin kertaa. Sen sijaan vähän ihmetyttää, tai en tiedä mikä lienee syynä, mutta tuota, Williamsin kisakuljettajat eivät vieläkään ole tulleet radalle, ja jos ajatellaan näitä toistaiseksi ajettuja kilpailuja, niin lähestulkoon joka viikonloppu, niin sekä Nico Rosberg että Mark Webber niin ovat aika vähäisillä kierrosmäärillä lähteneet sitten vetelemään tosissaan vasta aika-ajossa, ja se on aika yllättävää. Toki tiedämme sen, että Alex Wurz teki eilisen päivän aikana hartiavoimin töitä, ja kaiken näköistä tietoa, erilaista dataa on olemassa ehkä ihan riittämiin, mutta siitä huolimatta olisin jotenkin odottanut, että sekä Mark Webber että Nico Rosberg ajaisivat vähän enemmän kierroksia harjoituksissa, mutta ehkä tallin sisällä ollaan sitä mieltä, että se ei ole tarpeellista. Ja näin ollen nytkin siellä kuljettajat vielä kuleksivat, toki kypärät päässäni tuolla varikkopilkkuun sisällä. Ja juuri tällä hetkellä Mark Webber näyttää istuvan toiseen Williams-auton ohjaamoon. Eli eiköhän kohta saada myöskin Williamsit tuonne radalle. Ja Wurz jo eilen 50 kierrosta. Tuossa on aika tarkkaampi 50 kierrosta. Eli sen verran on siellä tiimissä sitten Wurzin kautta kuitenkin tietoa tuosta, kun Felipe Massalla siis kärkeaika 1.26.369 ja 71 päässä hänestä Jarno Trulli, sitten Jenson Button ja Jacques Villeneuve, Ralf Schumacher, Christian Albers, Scott Speed, Rubens Barrichello, Tiago Monteiro, Yuichi Ide ja Takuma Sato. Ja tässä kohtaa Yuichi Ide on tallikaveriaan aavistuksen verran nopeampi. Ja Montoya kävi tosiaan ajamassa vain yhden installaatiokierroksen. Radalla ovat tällä hetkellä molemmat Red Bullin kuljettajat David Coulthard ja Christian Klien. Mikähän kuva tämä on nimittäin tässä, kun katselen suorana tuonne Williamsin varikkopiltuuseen, niin tämä mies kyllä istuu siellä autossa jo kypärä päässä, mutta ehkä tuossa on joku vähän aikaisemmin otettu kuva, joka meille näytettiin vasta nyt. No näin voisi kuvitella. Joo, niin. Sitten on meikamannu mennyt ihan sekaisin. Ei tiedä enää, että uskoako tässä enää omia silmiä. Joo, eli siellä akselilla odotellaan myöskin Williamsia ja tietysti radalle. Ja nyt on Kimi lähtenyt myöskin liikkeelle, eli Kimi Räikkönen me saadaan radalle ja katsotaan saadaanko tänään sitten vähän pientä esimakua siitä, mikä tuo McLarenin vauhti on. Eilen sitten tosiaan siitä ei oikein saanut mitään selvää. Montoya oli yhdeksänneksi nopein tuossa toisessa setissä ja hävisi silloin reilu sekunnin kärjelle. Ja tuossa ensimmäisessä Montoya ajoi vain yhden installaatiokierroksen eikä saanut aikaa lainkaan. Se vauhti ainakin on toistaiseksi piilossa, mutta katsotaan, josko se meille kohta aukeaisi. Ja radalla on myöskin Giancarlo Fisichella Renaultilla. Ja tosiaan Christian Klien, kun David Coulthard heitti itselleen jo ensimmäisen ajankin ja se nosti hänet kahdeksannelle tilalle. Christian Klien pohdiskelee myöskin tuossa tulevaisuuttaan Red Bull Racingissä. Ilmeisesti ensi kaudella ei ole tilaa Christian Klienille ja David Coulthardille ja vain toinen heistä saa jäädä tuohon tiimiin. Ja se on tietysti aina sitten sellainen kilpajuoksu tuon tallin sisäisen menestyksen kanssa. Kumpi siellä pärjää, niin se tietysti on aina vähän vahvemmalla, kun sitä ensi vuoden sopimusta tehdään. Joo, ja siinä aika mielenkiintoista on se, että tallin ylipäällikkö ja omistaja Dietrich Mateschitz on moneen kertaan jo tässä kerinnyt sanomaan, että heillä on aika raaka peli ennen kaikkea nimenomaan Christian Klienin kohdalla, että
pojan on pikkuhiljaa ryhdyttävä päihittämään kokenutta tallikaveria, jos haluaa jatkaa uransa Red Bull Tallin kuljettajana. Ja siellä on myöskin maailmanmestariradalla nyt ja MM-sarjan kärkimies Fernando Alonso. Ja myöskin Niko lähti radalla. Joo, no nyt alkaa olla mielenkiintoisia nimiä. Ja Kimi myöskin. Kyllä. Joo, Montoya tosiaan kävi ajamassa vain tuon yhden installaation kierroksen ja on tällä hetkellä varikolla. Ja tässä sitten Kimi, joka toivottavasti kohta aloittaa tuon, tai aloitti jo nopean kierroksen. Ei mitään supervauhtia, eka sektori. Toinen sektori suhteellisen hyvä. Nostan itsensä tuonne Buttonin kanssa. Joo, näki kolmannen tilan toisen kolmannen tilan paikkeille. Ja samanaikaisesti Christian Klien heittää itsensä viitoseksi ja vetää pohjat kolmannella sektorilla. Kyllä. Mennään siihen reilusti tallikaverinsa edelle. Mutta siis Felipe Massan kärkiaika 1.26.369. Niin se on kuitenkin tuosta eilisestä 24.7. niin aika kaukana. Aika rajusti heitellään tuota autoa tuossa viimeisessä sikaanissa, niin kuin Kimin ajamisesta saimme äsken katkalla. Ja kolmanneksi nouseekin nyt olla kierroksella. Tässä saadaan vähän hidastuksena varmasti tuo viimeinen. Siellä on joku ihme. Siellä on näköjään tuo visiristä irrotettu kalvoni jäänyt tuohon siipeen kiinni. Aha, jälleen kerran. Juitsi ide. Tässä on työnkään pitää tuommoista tukkimiehen kirjanpitoa, että montako kertaa Juitsi aina päivittää, minkä näemme omin silmin. Ja Juitsi idellä matkaa tuohon Felipe Massan kärkiaikaan 4,4 sekuntia. Ja Kimi jatkaa tuolla radalla ihan kelpo vauhtia, vetää oman parhaansa tuohon ykkössektorille. Alonson sektoreijat viittaavat siihen, että sinne on suurin piirtein samaa tahtia Kimin kanssa painelee menemään. Ehkä vähän hitaammin kuin Kimi. Katsotaan, mitä tuo viimeinen sektori tuo tullessaan. Ja Christian Klien nostaa itsensä kolmanneksi, vetää viimeiselle sektorille jälleen uudet pohjat. Ja se on jo ihan hyvää tahtia. 70 kuitenkin Felipe Massaan matkaa. Ja Fernando nosti itsensä kakkoseksi, puolen sekunnin päähän Massasta. Kyllä. Siellä on kärkiviisikko on tällä hetkellä Massa, Alonso, Trulli, Christian Klien ja Kimi Räikkönen. Niin kuin tämäkin kertoo meille ja tässä tulee sitten sieltä 9-16. Juitsi ide nopeampi toistaiseksi kuin Takuma Sato. Kyllä. Pitää kai siitäkin alkaa pitää kirjaa. No, siinä on 10 eroa Juitsi iden hyväksi. Joo, ja Nico Rosberg saa ensimmäisellä, tai taitaa olla jo ensimmäinen aikakierros nostaa Nikon sijalle 12. 1.28.2 eli Massan ajasta 1,8 sekuntia. Sen sijaan Mark Webber on vielä tuolla varikolla. Michael Schumacher tullut radalle ja aloittanut ensimmäisen aikakierroksensa. Ja tulossa hetki kuluttua tuohon ensimmäiselle sektorille, joka siis on pituudeltaan semmoinen vajaat 25 sekuntia. Silloin kun se nopeimmillaan menee ja Massan pohja sinne 24.217. Ja siitä sumi jää 91 tuhannesosa sekuntia. Aika tasatahtiin tallikaverin kanssa vetää nyt Michael Schumacher. Kimi on edelleen tuolla radalla, mutta nyt ei ole sitten tulossa mitään hätkähdyttävää kierrosta ja ei ainakaan paranna tuota omaa aikaansa. Kimin sijoitus on tällä hetkellä siis 5. Samalla kun Michael Schumacher tempäsee keskisektorille uudet pohjat ja menee 91 tuhannesosan turvin ja siellä oli toinen Toro Rossoista pyörähtäneenä. Oli sen verran keltaista väriä kypärässä, että voisiko olla kyseessä Vitantonio Liuz. Joo, se saattoi hyvinkin olla. Molemmat on ainakin radalla, että siinä mielessä voi olla kumpi tahansa. Aivan. Mutta tuolle jenkkikuljettajalla enemmän niin noin jenkkilipun värit omassa kypärässä ja siinä ei oikein keltainen mahdu niiden värien sekaan. Ja Sumi vetää itsensä kakkoseksi Felipe Massa kärkiajasta. Ferrari sijoilla 1 ja 2. Ja se oli Liuz. Joo.
Hänelläkin on tuota näyttämisen halua täällä kotiradallaan. Ja saa sitten nähdä, mikä liutsi tulee viikonlopun aikana saamaan aikaiseksi. Tällä hetkellä liutsi siellä 11. Nick Heidfeld nostaa itsensä kolmanneksi. Heidfeld vähän valitteli eilen, että ei oikein. Hän ajoi vaan muutaman tunnustelukierrokseen ja oli vähän vatsavaivainen. Ja ei oikein saanut juonesta kiinni, niin siitä johtuen tuo Heidfeldin vauhti oli eilen vähän vaisua. Mutta nyt sitten kolmanneksi nopein aika, samalla kun Michael Schumacher vetää ykkössektorille uudet pohjat ja kakkossektorille myöskin. Ja Fernando Alonso nostaa itsensä kärkeen ajalla 1.26.1.40. Parikymmenystä eroa Felipe Massa, Alonso Massa, Michael Schumacher, Nick Heidfeld, siinä on neljän kärki, mutta Schumi on nyt tempasemassa itseään nyt kärkipaikalle, kunhan tuo viimeinen sektori saadaan vielä valmiiksi. Samalla kun Nico Rosberg tulee siinä ja Nikon mukana seurataan sitten Nico tuohon linjan yli. Tuolla ajalla sijoitus on 14. Ja nyt Schumi nosti itsensä kärkeä ja heitti pohjat jokaiselle sektorille. 1,1 sekunnin turvin ajalla 1.25.014, eli se oli samaa tahtia täsmälleen, voisi sanoa melkeinpä täsmälleen, kuin Fernando Alonso ajoi eilen tuossa toisessa tunnin harjoitusjaksossa. Mutta tuo Michael Schumacherin eilispäivän nopeinta aikaa, sitä ei ole vielä lyöty, ja se oli 24.751. Fernando Alonsokin on parantamassa omaa aikaansa tällä kierroksella, mutta ei se tuohon Schumiin nyt vielä riitä. Siellä on kuitenkin 1,1 sekuntia matkaa ja Nikoa edelleen seurataan. Ykkössektori ei kuitenkaan tuo parannusta eikä tuo keskisektorikaan tuohon hänen omaan aikaansa. Nikolla matkaa kärkeen 3,1 sekuntia. Ainoa mies, joka, tai ainoat miehet, joilla ei vielä ole aikaa, ovat Juan Pablo Montoya ja Williamsin Mark Webber. Montoya samalla kun Ralfi tulee radalle ja tempasee heti ykkössektorille uudet pohjat 23.9. 32 minuuttia on vielä jäljellä, eli puoliväli häämöttää tässä sessiossa ja nyt on tosiaan jo vähän vilskettä tuolla radalla, mutta kuinka paljon sitten ne lopuksi viimeisen 10 minuutin aikana noita aikoja korjaillaan ja nähtäisinkö siinä vaiheessa se, että mikä on sitten todellinen V8 vauhti Imolan radalla. Nyt sitä ei vielä ole nähty. Aivan. Kaiken kaikkiaan mielenkiintoinen seurattava myöskin tässä Euroopan kauden avauksessa mielestäni BMW Sauber ja heidän otteet. Ja jos ajatellaan tällä hetkellä tuota Heidfeldin sijoitusta tuolla taulukon neljäntenä ja Jacques Villeneuvin sijoitusta siellä 11 tässä harjoituksessa tällä hetkellä, niin ainakin minulla on semmoinen tunne, että siinä on vähän semmoinen musta hevonen ajatellen tätä viikonloppua kaiken kaikkiaan. Nyt siellä on tällä hetkellä veljekset kärjessä. Ralf ykkösenä ja Michael Schumacher kakkosena. Ralf heitti todellakin pohjat sektorin ykköselle ja kolmannelle osalle. Ja näin ollen nosti itsensä tuonne 90,000 erolla veljeensä nähden ykköseksi. Eli tässä kohtaa voidaan sanoa, että Bridgestonein renkaat näyttävät toimivan erinomaisesti täällä Imolan radalla. Eikä ne ole koskaan huonoja ollut. Ei ne ole koskaan huonoja ollut, mutta jos ajatellaan tätä muutamaa vuotta, niin aina on saatu kuulla siitä, että Michelinillä on ollut pieni, ainakin pienoinen etupuolellaan, mutta nyt tänään ja tässä kohtaa niin tilanne näyttää olevan hieman toisinpäin. Ja tuota iltapäivän aikaa johon voi Veikkauksen superkaksarissa esimerkiksi pelata, ja tällä hetkellä jos katsotaan noita kertoimia, jotka siis ovat muuttuvat kertoimet, niin Schumacher Alonso tarjoaa 8.19 ja Alonso Schumacher 8.45, Alonso Fisikella 14.01, Alonso Räikkönen 15.75, Michael Schumacher Kimi Räikkönen 16.48. Ja sitten jos Niko otetaan tältä listalta, niin nyt tässä saattaa käydä niin, että joo, syntyi tämän viikonloppun nopein kierrosaika. 24.667 ja sillä hän alittaa nyt noin kymmennyksellä isoveljensä eilen aamupäiväharjoituksessa ajaman kierrosajan. Ja tällä hetkellä Toyota ykkösenä, Ferrari kakkonen, Fernando Alonso Renaultilla kolmas ja Felipe Massa toisella Ferrarilla neljänneksi nopein.
Teki mieli lyhyesti palata vielä tuohon BMW Sauberiin, ennen kaikkea Nick Heidfeldiin. Niin Nick on aina ollut ainakin mielestäni ja monasti myös meidän molempien mielestä vähän semmoinen hajuton ja mauton ammattilainen, joka tekee työnsä suhteellisen hyvin ja ei ole ollut mitään syytä hävetä suorituksia tässä vuosien saatossa. Niin viime vuonna, kun hän vielä kurvaili BMW Williamsin kuljettajana ratoja, niin Williamsin toinen omistaja ja teknisen alaston ylipäällikkö Patrick Head kyllä kehui Nickiä todella raudanlujaksi ammattilaiseksi ja oli oikeastaan pahoillaan siitä, että he joutuivat luopumaan Nickin palveluksesta tälle kaudelle, ja se lähinnä johtui siitä, että BMW Mario Teissen oli kärppänä paikalla silloin, kun tilaisuus tuli sainata Nicki tuonne BMWn kuljettajaksi, ja kiva nähdä, kuinka tuota pieni kokoinen, mutta jo aika lailla kokenut Nick Heidfeld tulee tuolla uudessa tallissa, uudessa organisaatiossa pärjäämään. Nick Heidfeldilläkin on noita kilpailuja kertynyt jo tasan 100 tässä vaiheessa urallaan, ja täällä on vuorossa 100 ensimmäinen GP sitten saksalaiskuljettajalle. Ja vaikuttaisi siltä, että selvästi niin kuin tallin se kuljettaja, jonka varaan ehkä Mario Teissen ja BMW Sauber-organisaatio on laskenut vähän enemmän kuin esimerkiksi Jacques Villeneuvin suhteen. Niin, siitä huolimatta, että Villeneuve on maailmanmestari ja startteja hänelläkin takana aimo tukku, niin kyllä mäkin uskoisin, että tuolla BMW Sauberin leirissä niin tietyssä mielessä Nick Heidfeld on kuitenkin tallin ykköskuljettaja. Ja tässä taas kerran niin Felipen edessä on tuo liikkuva shikani. Nimenomaan. Niin oli edelliselläkin kerralla, kun Massa oli radalla. Ja Jacques Villeneuvilläkin kuitenkin noita startteja 155, niitä nyt on tällä hetkellä. Ja tämä on 155. Joo. Kisaviikonloppu, joo. 10 kautta ja 11 voittoa, 13 paalupaikkaa. Mutta siitä huolimatta niin Jacques Villeneuve ei välttämättä ole niin kuin testaajana, tai sehän nyt on nähtykin ja kuultu jo aiemmilta talvilta, että testaajana Jacques Villeneuve ei ainakaan ole mikään kovin häppöinen kaveri. Aivan. Jos tällä hetkellä Williams 2, Nico Rosberg 16 ja Mark Webber 19, ja Nicolla eroa tuonne kärkeen on 3,5 sekuntia ja Webberillä yli 4 sekuntia. Ja se on aika paljon ja vähän ihmettelee, että mikä on nyt menossa. Että jos ajatellaan sitä vauhtia, mitä Alexander Wurz pystyi eilen esittämään suhteessa muihin, ja kun tiedämme nyt jo tässä kohtaa sen, että ainakin renkaiden pitäisi toimia, niin vähän vaatimatonta on ollut tuo vauhti toistaiseksi. Niin, Wurzin nopein kierros oli kuitenkin 1.25.1. Ja sillä ajalla oltaisiin tässä sessiossa kolmantena tällä hetkellä. Aivan. Mutta Nico tosiaan 16 ja on varikolla. Mark Webber kiertää rataa, on parantamassa kyllä omaa aikaansa, mutta ei mitenkään hätkähdyttävän paljon tällä hetkellä, ja Webber on 19. Eli jos tuo viimeinen sektori menee Webberiltä nappiin, niin saattaa yltää nippanappa samaa kierrosaikaa kuin mikä on Nicolla tällä hetkellä tuolla taulussa. Jarno Trulli, tällä hetkellä sijoitus on 7, 2,3 sekuntia tallikaveri Ralf Schumacherista. Ja tietysti samanlaisella autolla niin voisi jotenkin olettaa, että suunnilleen sinne samoihin vauhteihin päästään. 24.4 menee tuo ykkössektori, mutta se ei vielä riitä, vaikka se onkin Trullin oma nopein kuitenkin, että oma aikaansa hän on parantamassa. Jos ajatellaan näitä olosuhteita, niin vielä eilen lähestulkoon kaikki kuljettajat valittivat sitä, että pito radalla oli aika lailla heikko. Se oli likainen ja pölyinen ja liukas siellä sun täällä. Ja näin ollen niin kuljettajat lähinnä keskittyivät tekemään semmoisia perussäätöjä autoihinsa ja ennen kaikkea vertaamaan noita kahta eri rengasseosta keskenään. Ja useimmat totesivat, että tämä tunti tänään lauantai-aamuna on sitten se, jossa tehdään sitä varsinaista auton säätötyötä sitten vielä suuremmalla antaumuksella. Ja kuten tiedämme tuon
uuden rengassäännön mukaan, niin myöskin tuo rengaskumiseos, niin sen valinta niin tapahtuu vasta sitten tämän harjoituksen jälkeen. Eli siinä mielessä tämä kausi on erilainen kuin viime kausi, jolloin tuo valinta seoksen suhteen piti tehdä jo perjantain ajamisten jälkeen ennen lauantai aamua. Ja Mark Webber tosiaan meni hiuksen hienosti siihen Nikon edelle kymmenyksen erolla. Webberin sijoitus on 17 ja Niko on 18. Ja Kimi tosiaan löytyy tuolta listalta sieltä 10 tällä hetkellä, 2,4 sekuntia kärjestä. Kimi on kuitenkin ajanut vain 4 kierrosta, eli yhden täyden vedon, mutta niin on tehnyt kyllä myöskin Michael Schumacher, jolla niin ikään on 4 kierrosta. Ja hänen sijoituksensa on 2. Juan Pablo Montoya on ainoa kuljettaja, joka on ilman aikaa. Ja kello käy nyt Jenson Buttonille. Buttonin sijoitus on 7. Oli parantamassa tuota ykkössektorin jälkeen, mutta sitten keskisektorilla ei ihan osu kohdalleen. Ja ei sieltä ei tule varmasti parannusta. Rubens Barrichello on siellä 12. Giancarlo Fisichella 11. Vähän tää on vielä omituisen näköinen tällä hetkellä tämä tulosviuska. On. Aika yllättävä. Jos katsellaan noita kuljettajia, jotka olemme tottuneet näkemään tuolla yleensä kilpailussa lähtöruudukkojen viimeisillä paikoilla. Christian Albers Midlan autolla tällä hetkellä 14. Tallikaveri Tiago Monteiro 15. Sitten tuo Toro Rosso-osasto, Scott Speed peräti 8 tällä hetkellä aika hyvillä sijoilla. Toki ero kärkeen 2,4 sekuntia. Ja sitten Vitantonio Liuzzi siellä 16, yli 3 sekuntia tuolta kärjestä. Eli kyllä se meidän arvio siitä, että tuo teholtaan rajoitettu V10-moottori on täällä aika lailla hyvässä iskussa, koska näistä hitaista niin monet shikaanit sisältävältä radalta, niin hitaista mutkista pääsee noilla vähän paremmin vääntävillä koneilla, niin aika hyvin liikkeelle. Ja ainakin tuossa Scott Speedin suorituksessa mielestäni näkyy. Yllättävän isoja eroja tallikavereiden kesken on kuitenkin, tai ainakin sijoituksissa. On joo. Ja harppauksia. Mennään vielä tuohon Scott Speediin, niin mun mielestä on merkittävää sekin, että hän on nopeampi kuin Christian Klien ja David Coulthard, jotka ovat varsinaisia Red Bull Racing ja Red Bullin ykköskuljettajia, jos nyt niin halutaan sanoa. David Coulthard tällä hetkellä vasta 19. David on ajanut rataa ympäri vasta 5 kierrosta ja on yli melkein 4 sekuntia kärkiaikaa hitaampana. Sen sijaan Christian Kleenin ero kärkeen on 2,4 sekuntia ja Christian on siellä 9. Siinä Kimin edessä. Kimi on sitten tosiaan 10. ja edelleen tuolla Marikko Nuumenissa, samoin on Juan Pablo Montoya, jolla ei siis ole vieläkään muuta kuin 1 installaatiokierros ajettuna, eli aika puuttuu. Nyt on myöskin Niko takaisin radalla, siellä on Vitantonio Liuzzi, Nico Rosberg, David Coulthard, siellä ovat Albers Villeneuve, ja siellä on Michael Schumacher, ja siellä on Ralf Schumacher, ja nyt vetää Schumi 2. sektorille kirkkaat pohjat ja on jo vajalla 60 menossa kärkeä ja tuolla tahdilla nyt mennään alle 1.24 sitten ensimmäistä kertaa tänä viikonloppuna, jos tuo samanlaisena tuo murskatahti säilyy näillä tällä viimeiselläkin sektorilla. Sieltä vielä viimeinen shikaani ja niin käy. Niin mennään. 1.23.787 ja pohjat kaikille 3 sektorille luonnollisesti 8,8 tai 80 erolla veljeensä, samalla kun siinä kuvissa on Ferrari-tallin ja tuon Fiat-konsernin ylipäällikkö Luca di Montecemo. Michael Schumacher, Ralf Schumacher, siinä on kärki kaksikko ja Sumi lähtee sitten vetämään seuraavaa kierrosta, mutta ei ole nyt parantamassa ainakaan ykkössektorin jälkeen omaa aikaansa ja nätin näköisesti istuu Ferrari Imolan rataan
tämä antaa vaan edelleenkin vahvistusta siitä, että kyllä Sumi on vahva tänä viikonloppuna. Fernando Alonso on myöskin radalla, mutta ei ole parantamassa omaa aikaansa. Liutsi heittää itsensä viidenneksi. Vitantonio Liutsi. Kuderia Toro Rossolla. Olisi ollut aika uskomatonta, jos vuosi sitten täällä näissä samoissa kekkereissä olisi Minardi-autolla kiilattu noin lähelle kärkeä kolmannessa vapaassa harjoituksessa. Sehän on kieltämättä Toro Rosso tallin omanlainen ongelmansa. Toki heidän itsensä kannalta aika positiivinen ongelma on se, että kun he ovat ainoa talli, jolla on tuollainen teholtaan rajoitettu V10-moottori käytössä, ja se sen perua, että kun Minardi-talli siirtyy Red Bullin omistukseen, niin siinä kaupan yhteydessä siirtyy sitten kaikki muutkin sopimukset, jotka Minardi-tallilla oli, ja heillä oli sopimus nimenomaan noiden Cosworthin V10-moottorien käyttämisestä tämän kauden aikana. Ja vielä ensi kaudenkin. Ja siinä kohtaa niin monet muut tallit vähän suhtautui siihen semmoista säälin sekaisin tunteen tuohon tilanteeseen, mutta nyt on kyllä ääni muuttunut kellossa. Itse asiassa se muuttui jo talven testien aikana, ja sitä mukaan kun kausi on vanhentunut, niin ne, jotka ovat jääneet kilpailuissa Toro Rosson taakse, niin ovat nostaneet aika metakan siitä, että on periaatteessa väärin, että talli, joka edellisen omistajan talousongelmien takia sai tuollaisen erityisvapauden, niin nyt kun tallin talousasiat ovat aivan eri mallilla, niin he saavat siitä huolimatta niillä vanhoilla perusteella käyttää tuota V10-moottoria. Ja mikä sen ongelman tekee niin kuin monimutkaiseksi on se, että jokainenhän ymmärtää sen, että jokainen talli ja tallin tekninen henkilöstö pyrkii parantamaan auton suorituskykyä koko ajan. Ja kaikki se hyvä työ, mikä siellä nyt tällä hetkellä tehdään, niin kieltämättä varmasti osittain näkyy juuri siinä, että Vitantonio Liutsi on tällä hetkellä tässä harjoituksessa viidenneksi nopein ja Scott Speed siellä 13. Niin kaikkea ei voi laskea vaan sen piikkiin, että heillä on tuo teholtaan rajoitettu V10-kone käytössä. Että kyllähän siellä tehdään koko ajan hommia auton suorituskyvyn parantamiseksi, ja sitten samanaikaisesti se lisää vaan sitä närää niiden keskuudessa, jotka pitävät tuota heidän moottorin käyttöoikeuttaan epäoikeudenmukaisena. Monimutkainen kuvio, mutta siitä tuskin se on melkein vaan niiden, jotka sitä vastaan ovat, niin melkein nieltävä tässä kohtaa, ei siinä oikein taida auttaa mikään. Se on juuri näin, ja kun FIA on se siunannut, niin se on sillä sipulla. Kyllä. Michael Schumacher, Ralf Schumacher, siinä on siis kärkikaksikko, ja Ralf on tällä hetkellä radalla. Samoin siellä on kolmantena oleva Fernando Alonso ja neljäntenä oleva Felipe Massa. Liutsi on siis viides, Coulthard kuudes, sitten Glenn Villeneuve, Trulli, Heidfeld, Button, Fisichella, Webber, Speed, Räikkönen 15. 3,3 sekuntia kärjestä sitten Kimin takana Barrichello, Albers, Monteiro, Nico Rosberg 19. Takuma Sato 20, Juichi Ide 21 ja Juan Pablo Montoya edelleen ilman aikaa. Ja nyt siellä Scott Speedkin nosti itsensä tuonne kympin sakkiin. Tällä hetkellä Toro Rosson miehet sijoilla 5 ja 7, eli Liutsi 5 ja Scott Speed 7. Ja sitten kuitenkin periaatteessa taitavia kuskeja molemmat, mutta kuitenkin aika kokemattomia Liutsi ja Speed. Liutsilla ehkä aavistuksen verran enemmän tietysti vielä Formula 1-kokemusta. Niin siinä mielessä nämä sijoitukset, jos katsotaan vielä, että minkälaisella kokemuksella nuo kuskit tuolla liikkuu, niin joku muu voisi ajaa vielä ehkä aavistuksen kovempaakin tuota Toro Rossoa. Kyllä. No nyt sieltä myöskin David Coulthard vähän nostaa itsensä lähemmäksi kärkeä. Itse asiassa tuohon Liutsi ja Speedin väliin sijalle 6. Ja jos ajatellaan kuinka hyvin Ferrarin kone tällä hetkellä toimii, en toki usko, ja massa kakkoseksi. No niin. En toki usko, että Red Bull Ferrarilla olisi tuo sama viimeinen kehitysversio Ferrarin moottoreista käytössä, mikä on täällä Ferrarin miesten käytössä. Eli heillä on varmasti yhtä tuota kehitysversiota vanhempi kone noissa Red Bullin autoissa, mutta siitä huolimatta
olettaisin, että sekä David Coulthard että Christian Klien onnistuisivat päihittämään Toro Rosso kaksikon. No mutta ei pysty. Speedi tempasi itseasiassa Coulthardin eteen nyt just taas. Just niin. Eli Liutsi Speed viides ja kuudes ja sitten David on seitsemäntenä. No tässä vaiheessa Kimi, joka on viettänyt aika pitkän tovin tuolla varikolla, on vihdoinkin tullut takaisin ajamaan ja on tällä hetkellä siellä 15. Ja se aika, minkä Kimi ajoi aika kauan aikaa sitten, niin on 3,3 sekuntia tuosta Sumin kärkeästä tällä hetkellä, mutta eiköhän nyt ole sitten, ainakin pitäisi olla tahti vähän erilainen, kunhan tässä Kimi pääsi ajamaan muutaman kierroksen. Joo, ykkössektori nyt ei vielä ainakaan vielä ollut mikään hätkähdyttävä 24.3 ja sillä tahdilla tuota omaa sijoitusta parannetaan vain muutamalla pykälällä. Mitään isoa harppausta siinä ei tehdä. Odotetaan. Saadaan Kimi. No, tätä tahtia Kimi nostaa itsensä tuonne Liutsin eteen vitoseksi todennäköisesti. Joo, suunnilleen sitä luokkaa. Mutta mä luulen, että siinä tahti vähän paranee, kun tuohon perään vedetään vielä toinen kierros. Niin. Aivan. Niin, siinä kävi. Tällä hetkellä viides, 1,4 sekuntia Sumin kärkiajasta. Ja Montoya edelleen tuolla varikolla. No. Hänellä lienee ongelmia vähän enemmänkin. Nyt ei ole kyseessä missään tapauksessa mikään taktinen viritelmä, kun harjoitussession aika on enää runsaat 13 sekuntia jäljellä, niin kyllä nyt pitäisi mennä jo tekemään vähän hommeleita tuonne radalle, jos vaan kykeni. Näistä kuvista hyvin näkee, minkälaiset voimat tuolla täällä autossa täällä nähdään vähän kuvaa siitä, että siellä on Montoyan auton alla niin enemmänkin ongelmia. Siellä näytti valuva. Ainakin jotain nestettä auton pohjalevyn läpi. Kyllä, siinä Ron Dennis ja hänen oikealla puolellaan sitten toimitusjohtaja Martin Whitmars, jossa varikkomuurilla tarkkailevat tilanteen kehittymistä. Ja Kimi seuraava kierros. Ykkösektorilla oli vähän parantamassa omaa aikaansa, mutta keskisektori ei siinä huonosti mennyt, mutta siinä ei semmoista mullistavaa muutosta tullut. Toisaalta Fernando Alonso on siinä Kimin edessä. 40 on herrojen välinen ero tällä hetkellä. Ja sitten tuohon viimeiseen shikaaniin ja paranee kuitenkin. Viimeinen sektori tulee hyvin ja Kimi nostaa itsensä kolmanneksi. 80 Michael Schumacherin kärkiajasta. Mutta vain Schumi siis ainoana on mennyt alle 1.24. Kun Juichi Ide tulossa ja Idellä matkaa kärkeen tällä hetkellä 6,2 sekuntia. Aika nopea tahtia nämä ajat koko ajan paranevat. Jos ajatellaan, että Nick Heidfeld oli vielä joku vartti sitten tuolla neljän parhaan joukossa, niin tällä hetkellä hän on siellä 15. Juuri näin. Jenson Button on 16, Mark Webber 17, Christian Albers 18 ja Nico Rosberg 19. Nyt Nico ajaa omaa nopeinta kierrostaan tällä hetkellä. Hän on tahkonut rataa jo 10 kierroksen verran ja nyt siellä on syntymässä oma nopein 24.7. Ei se kuitenkaan montaa pykälää nosta tuolta sijoitusta vielä. Saattaa nostaa juuri tuohon Mark Webberin eteen sijalle 17 tai 16. Johonkin siihen, joo. Nick Heidfeld on siellä lähtenyt myöskin radalla. Samoin Jenson Button on ajamassa omaa nopeinta kierrostaan. 24 tasan menee. Tuo sitten tulee Rubens Barrichello linjan yli. Ja Barrichellon sijoitus on tällä hetkellä kuudes. Mutta ei paranna Rubens Barrichellokaan. Eikä parantanut Nikokaan, tuo viimeinen sektori oli sitten sen verran heikko, että Niko jää sijalle 18. Eiköhän tässä sattiinpa menossa se vaihe, että vedetään nyt suurin piirtein tuolla kisapensoilla samalla, kun todella siellä on keltainen lippu. Keltainen lippu heilomassa radan varressa ja
itse uskoisin, että aika moni ajaa tällä hetkellä sellaisella vähän raskaammalla polttoainekuormalla vielä. Kattelee nämä viimeiset viritykset, jolla sitten lähdetään pohtimaan huomista päivää ja ne mitä tehdään sitten näissä aika-ajoissa, niin niitä juttuja joudutaan luonnollisesti myöskin tuossa pohtimaan. Mutta ennen kaikkea se, että saadaan auto noissa kisabensakensakuvioissa toimimaan. Tällä hetkellä aika moni tekee, koska se osittain selittää sen Nikon auto jäänyt sinne radan varteen. Toivottavasti ei mennyt rikki pahemmin, mutta kyllä se etusiipi on mennyt tuusan nuusta. On. Joo, vähän toi ripustus. On se mennyt aika pahaan kuntoon, mutta... Ja nämä on aika ikäviä juttuja aina näin just muutama hetki ennen tuota aika-ajoa. Joo, ei millään käynyt tommosella hiekkatiellä auto. Ei käynyt, joo. Harmillinen juttu. Kyllä siinä sen ensimmäisen avauskilpailun jälkeen Nikokin on joutunut toteamaan Formula 1:n karun maailman, että niin kuin Kekekin, niin kuin isä totesi, niin pojasta tuli semmoinen kaikkien lemmikki tuon kauden avauskilpailun jälkeen, mutta sen jälkeen on tullut lunta tupaa vähän joka ovesta ja tuntuu vähän siltä, että se prosessi jatkuu edelleen. Schumacher, Massa, Räikkönen. Kaksi Ferraria ja McLaren, se on ihan mielenkiintoinen lähtökohta tuo Schumin kärkiaika. Ne on tietysti aika huikea tällä hetkellä muihin verrattuna, siinä on 60 eroa ja jälleen kerran niin kuin eilenkin, niin täytyy todeta, että vähän tulee noin vanhat ajat mieleen tuosta, ei viime kausi, mutta sitä edellinen kausi ja sitä edeltävät kaudet, jolloin erot tosiaan oikeasti olivat tätä luokkaa. Kyllä. Ja Kimi on tullut takaisin varikolle. Viimeiset 7 minuuttia ja 8 pyörii tuossa. Tällä hetkellä ja lista näyttää siis seuraavalaiselta: Schumacher, Massa, Räikkönen, Ralf Schumacher, Fernando Alonso, Jenson Button, Rubens Barrichello, eli Honda Ciolla 6 ja 7. Sitten Liuzzi 8, Scott Speed 9. Edelleen erittäin hyvät sijoitukset Toro Rosson miehillä: David Coulthard 10, sitten Fisichella, Monteiro, Christian Klien, Jacques Villeneuve, Jarno Trulli, Nick Heidfeld, Mark Webber, Nico Rosberg, Christian Albers, Takuma Sato, Yuichi Ide ja Juan Pablo Montoya ilman aikaa. Ja tosiaan mielenkiintoista olisi nähdä, että minkälainen kuhina tällä hetkellä siellä pilttuussa on meneillään tuon Juan Pablo Montoyan auton kanssa ja saadaanko sitä sellaiseen iskuun, että kolumbialainen pääsee vetämään edes yhden nopean vedon tähän. Vielä tuota aikaa jokunen minuutti on jäljellä. On se omalla tavallaan aika lailla hämmästyttävää, jos ajatellaan sitä, että Juan Pablo kerkesi ajamaan yhden tuollaisen installaatiokierroksen. Ja mitä suurimmalla todennäköisyydellä sen kierroksen aikana autoon tuli niin iso vika, että tämä sessio jää häneltä nyt kokonaan ajamatta. Ja on aika hämmästyttävää, että niin suurien ongelmien kanssa joudutaan painimaan yhden installaatiokierroksen jälkeen, että autossa on ollut taas kerran jotain niin perustavaa laatua oleva ongelma, että se puhkesi kukkaan tuon installaatiokierroksen aikana. Ja kaikki se työ, mitä eilen tehtiin ja millä lailla tähänkin aamuun on ollut aikaa valmistautua, niin ikään kuin meni saman tien Kankkulan kaivoon. Joo, kyllä varmaan oli tarkoitus Montoyankin tänään tehdä jotain ihan muita asioita kuin seistä varikkopilttuussa. Kyllä. Koko tunti. Ja Niko nyt väistämättä jää sitten tuonne enemmän häntäpään valvojaksi tässä sessiossa. Ja Giancarlo muistuttaa siitä, että kyllä Renaultillakin tuota vauhtia riittää ja hän hyppää tuonne tässä vaiheessa tulosluettelon kakkoseksi ja 1/1000 nopeammalla ajalla kuin Felipe Massa. Aivan. Voidaan todellakin sanoa, että jos näin tiukalle menee taistelu kärkipää lähtöruudosta, niin tulee olemaan hyvin pienestä kiinni se, että ollaanko sitten huomisessa kilpailussa ruudussa 2, 3 tai 4. Tällä hetkellä nimittäin täytyy todeta, että tuo Schumin aika tuolla niin on sitä luokkaa, että sen lyömiseen niin itse uskoisin löytyvän eväitä lähinnä kolmikosta: Fisichella, Räikkönen, Alonso. Ja nythän Fernando näyttää niin ikään, että kyllä täältä pesee ja heittää uudet pohjat ensimmäiselle sektorille.
nyt on sitten toi Sumin kärkiaika vaarassa. Christian Klien nostaa itsensä siinä kahdeksanneksi. Ja nyt päästään olosuhteet kyydissä. No nyt sitten keskisektorin jälkeen 13 000 osaa. Ja hän vähän nosti, mutta selvästi nosti jalkansa pois kaasulta tuohon shikaniin ajaessa, kun hän näki, että siellä joku meni aika lailla matelemalla siellä edessä. Ja en oikein jaksa uskoa, että tämä viimeinen sektori enää kovasti tulee hänen osaltaan paranemaan. Niin kuin tämäkin kuva näyttää, niin hän selvästi hidastelee tuossa jo. Haluaa, että siihen eteen tulisi vähän enemmän tilaa, että kun hän vetäisi vielä yhden kovan kierroksen. No, mutta kyllä toikin jo riitti niin kuin näytöksi siitä, että kyllä sieltä vastusta löytyy Schumille. No, spinni ja numero 3. No, ainakin semmoinen, mikä näytetään. Ainakin se, mikä näytetään, kyllä, kyllä. Täällä taitaa tulla sama paikka kuin Nikolla, mutta Vitan Tonia. Ei ollut ihan niin paljon vauhtia kuin Nikolla, niin se ei sukeltanut ihan niin syvälle. En tiedä, tossakin tuo, jos katsotaan tuota turva-aluetta, niin jos se olisi betoninen turva-alue, niin siinä saattaisi moni saada auton pysähtymään ennen noita alleja. Paha sanoa. Ei välttämättä pysähtymään, mutta ainakin kääntymään. Niin, sen myös on. Ja Alonsolle ykkössektori 23.7. No sehän on ihan kelpo vauhtia sekin. On. 30 Michael Schumacherin kärkiajasta plussan puolella on tässä toisessa vedossa. Alonsokin ajanut 14 kierrosta kuitenkin. Joo. Tänään Ralf Schumacher peräti 21 kierrosta. Toyotallahan ei koskaan oikeastaan tuon moottorin kanssa ollut ongelmia. Se on suhteellisen luotettava kapistus näiden vuosien aikana ollut tuo Toyotan moottori. Kakkoseksi riittää tuo vauhti. Fernando oli aika avoin ennen tätä kisaviikonloppua ja totesi, että ei tätä Imolan rataa voi missään tapauksessa pitää helppona sanoa. Tämä on ihan omalla tavallaan vaikea. Täällä on hyvin vaikea kuulema hänen mukaansa ajaa kierros kierroksen jälkeen täsmälleen samoja ajolinjoja eri mutkissa ja sanoa, että sitä kautta tulee se tämän radan vaikeus monasti ainakin hänen omalta kohdaltaan esille. Että pari minuuttia jäljellä ja Kimi on radalla. Schumacher Alonso eroa hiukan vajat 30. Sitten Fisichella kolmantena. Felipe Massa neljäntenä, eli neljä ensimmäistä sijaa on miehitetty kahden tiimin autoilla. Siellä on Renaultit ja Ferrarit. Sitten Kimi on viidentenä, Ralf Schumacher kuudentena. Ja Montoyalla hiekka valui tiimalasissa loppuun. Ja sanoisin, että nyt ei enää ehdi. Tai nyt jos tulisi ulos, niin vielä ehtisi, mutta aivan. Nyt ei enää ehdi. Ja Massa on parantamassa omaa aikaansa, vetää ykkössektorille 23.7. Ja se on ihan kärkitahtia. Felipe Massan mukana tullaan, mutta sitten keskisektorilla Massa jää jo reilusti tallikaveristaan Michael Schumacherista. Avaus oli ihan väkevä. Sitten Schumi. Schumi on siellä vauhdissa. Vetää 23.6 uudet pohjat ykkössektorille. Eli vielä löytyy Michael Schumacherin rahkeista selkeästi varaa. Ja hän on korjailemassa ja kaunistelemassa tuota omaa kärkiaikaansa tällä hetkellä, kun Felipe Massa ajaa suosiolla varikolla. 17 kierrosta tuli täyteen ja sijoitus on tällä hetkellä neljäs. Eikä sitä taida oikein kauheasti kukaan siellä takana juuri tällä hetkellä uhatakaan. Sitten keskisektori 27.4 Schumilta. Eli siinä kohtaa ei ollut parantamassa. Schumacher, Alonso, Fisichella, Massa, Räikkönen. Edelleen siis tuo viiden kärki. Ja sitten päästään Schumin kyydissä vielä viimeiset 5 sekuntia on jäljellä tätä sessiota. Ei enää aja kovaa. Suorastaan kattelee vähän ympärille. Kyllähän vielä
Vielä lähtee kiertää radan kertaalle. Vähän niinku tämmönen treenien kunniakierros. Treenien kunniakierros. Eiks niin? Vaikka kierro Alonso on loppujen lopuksi kaventui vajaaseen 30, niin mikä ettei. Schumacher Alonso fisikella, Massa Räikkönen siinä. Siis oli tuo viiden kärki. Sitten Ralf Schumacher 6, Jenson Button 7, Jacques Villeneuve 8, Christian Klien 9, Vitantonio Liutsi 10, Rubens Barrichello 11, Mark Webber 12, David Coulthard 13, Scott Speed 14, Nick Heidfeld 15, Christian Albers 16, Jarno Trulli 17, sitten Diego Monteiro, Nico Rosberg, Takuma Sato, Juichi Ide ja Juan Pablo Montoya ainoana miehenä tänään ilman aikaa. Eli Montoyalle tuli tuo yksi installaatiokierros ja sen jälkeen sitten remonttihommia. Toivottavasti ne remonttihommat tuottavat sitten ennen aikaa jo sellaista tulosta, että Montoyakin pääsee sinne kamppailemaan noista kärkipaikoista. Ja siitä Montoyastakin kuitenkin tuossa MM-taistelussa, niin siinä mielessä olisi ihan hyvä apu, että kolumbialainen pystyisi vähän sotkemaan tuota pakkaa hyvänä päivänä. Se on ihan totta. Se on ihan totta. Ja täällä aika moni muukin on sitä mieltä, että vaikka nyt ei koskaan saisi kenellekään toivoa epäonnea, että Renaultin ylivoimaa voitaisiin jollain lailla pitää ikään kuin kurissa. Mutta se ei ole kovin helppoa. No se ei ole kovin helppoa tällä hetkellä. Näin on tämä sessio saatu sitten päätökseen ja nyt on vapaita harjoituksia ajeltu sitten 3 tuntia ja niillä eväillä pitäisi kaikkien olla valmiina sitten niin hyvin valmiina kuin se mahdollista on, niin tuohon iltapäivän aikaan, joka siis käynnistyy Suomen aikaa kello 15 ja suora lähetys siitä siis 14.50. Eli tässä on sellainen vajaa pari tuntia aikaa latautua tuohon aikaan, joka siis tuon uuden systeemin mukaisesti on osoittautunut tässä alkukaudesta varsin mielenkiintoiseksi, vaikkakin paikotellen siellä on sellaista ajelun makua, mutta jotenkin kuitenkin ekin, niin kyllä se kuitenkin hakkaa sen viime vuotisen. Kyllä, kyllä. Ihan ehdottomasti. Joo, sen tämä sessio meille paljasti jälleen kerran, että Ferrari on tullut kyllä vahvasti takaisin mukaan kärkikahinoihin ja siellä edelleen pysyy Renault ja siellä pysyy myöskin mielestäni McLaren. Toyota on niin ikään ottamassa näköjään jotakin askeleita eteenpäin ja tässä on sitten tuo tulosluettelo tästä harjoituksesta. Michael Schumacher, Fernando Alonso, Giancarlo Fisichella, sitten Massa Räikkönen, Ralfi, Jenson Button, Villeneuve, Klien, Liutsi ja Rubens Barrichello 11,2 sekuntia. Kärkeen eli 6 ensimmäistä mahtuu tuohon sekunnin sisään ja melkein Buttonikin siihen samaan joukkoon lasketaan. Et ihan mukavan tiukkaa kuitenkin. Siinä mielessä ihan hyvä homma. Ja sitten tuolla seuraavalla sivulla Mark Webber 12, Williams Cosworthilla. Webber sitten lopulta pystyy kuitenkin ihan kohtuullisen tuloksen puristamaan. Coulthard, Speed, Heidfeld, Albers, Trulli, Monteiro, Rosberg, Sato, Ide ja siis Montoya ilman aikaa. Eli siellä nyt ainakin Toro Rosson molemmat kuskit, Vitantoni Liutsi tietysti etunenässä, niin teki mielestäni ihan hyvää työtä tänään, eikä toi Scott Speedin 14 tilakaan huono ole. Mutta nyt, hyvät katsojat, kiitoksia teille seurasta tämän viikonlopun osalta. Ja kiitos Eki Mustakari. Seuraavaksi sitten